Täällä Berliinin Ilmenstorfissa, ison asuinkorttelin keskustassa, on internet-tapaamis- ja kohtaamispaikka, internet-trep, internet-kahvila, jossa on paljon tietokoneita ja värkkejä, mutta myöskin tietenkin kahvia. Ja täällä vapaaehtoiset kansalaiset palvelevat toisiaan, neuvovat tietokoneasioissa ja vaikka miten pankkiasioita hoidellaan tietokoneella, valokuvia järjestellään nettiin ja mitenkä seikkaillaan vaikka hallinnon, kaupunginhallinnon byrokratiassa tietokoneen avulla. Eräs tämän internetkahvilan kuudesta vapaaehtoistyöntekijästä ja neuvojasta on eläkkeellä oleva 74-vuotias diplomi-insinööri Hans Kröger. Nämä ihmiset, jotka täällä tekevät töitä, ovat vapaaehtoisia. He suorittavat niin sanottua vapaaehtoista kansalaispalvelusta ja saavat siitä pienen taskurahan sitten vaivojensa palkaksi. Herra Krögerin kuukausikorvaus on 250 euroa. Saksassa toimii kaikkiaan yli 35 000 vapaaehtoistyöntekijää monilla eri alueilla, kuten muun muassa sosiaali- ja terveydenhuollossa. Tämän tapaamispaikan ideana on myöskin toimia tällaisena korttelin juttutupana, jonne voivat tulla kaiken ikäiset, paitsi näissä asioissa saamaan opastusta ja neuvontaa ja kokeilemaan taitoja netin kanssa tai hoitelemaan ihan vain nettiasioitaan ilman sen kummempaa. Tänne voi tuoda myöskin omia taideteoksiaan näytteille ja esille. Tämä toimii myöskin galleriana.